En puhaltele yhtään. Organisoidutaan. Sano vaan. Anna mennä vaan. Ilveksen maalivahti Juha Järvenpää. Aika makea 2-1 voitto HPK kaatunumerin. Ja neljän toppion jälkeen. Mahtaa hymyilyttää tämmöisen pelin jälkeen. Torjuntaa tuli aika iso kasa. Oli yksi joukkueen varhaista. Todellakin hymyilyttää ja helpottunut ollut itselleen koko joukkueelle. Oikea jakso takana. Ja ei tänäänkään toi 300 kaunista ollut ja tossa vähän niinku nopeasti sivuttiinkin, niin ei vähän niinku näky se, että ei olla nyt onnistuttu, niin meni vähän asemasodaksi toi loppu, mutta se mikä oli just kaiken hienoa, oli toi sydän ja taistelu tohon loppuun, että vaikka oli vaikeeta, niin väkisin taisteltiin ja onnistuttiin voittamaan, että ihan huikea fiilis kopissa. Oliko se juuri se taistelu, mikä tässä muuttui edellisiin periin verrattuna vai jotain muuta, mikä pelissä oli mitä haittaa? Joo, ja semmoinen oikeanlainen taistelu, että kyllähän meillä niinku yritystä on ollut edellisissäkin peleissä, mutta pelitavallisesti ollaan pelattu vähän huonosti, ja se, niinku se yrittäminen ei ole kohdistunut oikeisiin asioihin, ja se on mennyt välillä vähän ylittäjästi jäänyt alitteet. Nyt löytyi semmoinen optimaalinen balanssi tuohon ensimmäiseen erään varsinkin, samoin toiseen erään, ja kolmas erään mentiin sitten ihan vaan sydämellä enää. Loistavaa oli kyllä jokaisen häijäpanos. Joo, toisessa ja kolmannessa erässä hirveä määrä torjuntoa ja toisessa taisi tulla 17 koppia. Ootko tyytyväinen siihen, kuitenkin siihen puolustusasenteeseen ja siihen, että vetoja tuli paljon, mutta minkä laatuisia ne oli? Millaista se oli se loppupeli? Joo, sun näkökulmasta? Olen todellakin tyytyväinen puolustukseen. Paljon tuli kuteja, kaveri toimitti paljon, oli irtokiekkojakin ja muutama siitä läheltäkin, mutta tosi hyvin puolustettiin niin kuin irtokiekkoja varsinkin, että se oli kroppaa edes ja siivottiin tosi hyvin. Tosi niin kuin uhrautuvaa hyvää puolustusta. Sulla on takana tässä pari kautta siis lähinnä kakkosmaalivahtina. Kuinka iso nälkä sulla on tällä hetkellä näyttää, että sä haluat viedä tätä joukkuetta ja vetää sitä koko jengiä niskassa? No se vähän niin kuin puoli vuotta ollut syömättä. Mistä on itsekin miettinyt, aina kenen pariksi meneekin, niin äijä lähtee joko NHL tai KHL. Että on se nyt jumalauta, että täytyy ruveta ottaa äijienkin tilistä pientä siivua, kun onnistuu ne kannustamaan isompiin ympyröihin. Mutta ei tossa mitään. Ihan perkeleesti vaan duunia niin kuin nyt on tehty vaikeuksien jälkeen ja päästy niistä eteenpäin, niin nälkä on ihan valtava ja jokainen minuutti maistuu tosi hyvälle. Jes, kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Ja sitten...